Moikka hyvät kuulijat, rakkaat jatsilaisemme, jatsin päättäjät, koko joukkue. Mä oon muutama päivä tässä miettinyt, että olisi, jos on mahdollista, olisi hyvä satsata kahteen pelaajaan, jos rahaa mitä on, meillä FC Jätsillä on, onko mahdollista saada vahvistuksia tällä kaudella 2024 kaudella joukkueeseen vielä lisää. Ainakin kaksi maalivahtiosasto ja kenttäpelaaja, ainakin hyökkääjä olisi hyvä. Jos vaan on mahdollista, niin olisi todella hyvä satsata todella hyvään maalivahtiin. Että olisi kaksi ykkösmaalivahtia. Ketä pystyy taistelemaan ykkösmaalivahdin roolista. Simulla lisäksi häntäkin lähtökohtaisesti parempi maalivahti. Ja markkinoilta löytyy taatusti, jos ei koti-Suomesta tai Suomesta, niin ulkomailta. Jos vain mahdollista, niin hommatkaa jumalauta. Kiitos seurahallitus. Maalivahti. Hyvä maalivahti. Ja sitten hyökkääjä tai puolustaja tai molemmat. Kiitos. Tämmönen viesti. Ei mulla muuta tällä kertaa. Moro.